mitä haluaa juoda. Vasemmalla on Apple Store. Nehän nyt, tulikohan niille tänään vai huomenna uusi iPad taas tulee, kun mä jollakin muulla nimellä. Mutta tämä kun avattiin ensimmäistä kertaa, tässä oli toista vuorokautta jono. En tiedä miksi ihmiset, mutta amerikkalaiset rakastavat jonottamista, niin ne jonottavat joka paikkaan. Esimerkiksi San Franciscossa, kun avattiin tämä Henkka ja Mauris, ensimmäinen Henkka ja Mauris, ne jonotti 3 vuorokautta vesisateessa, jolla te pääsevät ensimmäisenä. Ihan niin kuin niitä tavarat loppus. Niin ne vaan jonottaa. Tämä on siis 5. Avenue. Teillähän tämä on saman kadun varrella on Empire State Building myöskin, että kun Empire State Building on 5. Avenue ja 34 kadun kulmauksessa. Ja tämä on noin 2 kilometriä pitkä, eli se alkaa tästä tämä varsinainen nostoskatu tästä puistosta ja jatkuu sitten tuonne Empire State Building. Tämä on se varsinainen 5. Avenue. Edessä vasemmalla on se Tiffany-liike, missä Yhdysvaltain liput ovat. Käykää Tiffanylla ihmeessä, sieltä ei siellä mitään tarvitse ostaa, no hirveän ystävällisiä sieltä, siis erittäin ystävällisiä. Sen kyljessä on kiinni on Trump Tower, eli Trumpin torni. Siellähän kuvattiin tämä The Deal, ensimmäinen deal, niin voitte käydä sisällä sielläkin. Trumpilla itsellä on 3 kerrosta, eli 51 huonetta siellä. Michael Jacksonilla oli tässä asunto, samoin Englannin prinssi Charlesella, en tiedä onko myynyt mulle ainakaan mitään ilmoittanut. Ja sitten on paljon amerikkalaisia jalkapallo- ja pesäpallopelaajia, se on kauhean kallis. Et näihin voi kaikki mennä. New Yorkissa voi mennä mihin